Astu puoleen väliin kohti haalaria. Ja kehu vaan koiraa. Joo, ihan saat niinku vapautuneesti kehua. Nyt saat ihan katsoakin ja voitte tulla pois sieltä. Jos siellä on kakkaa, no niin on, se on herkullista. Spessukakka. Elikkä nyt tässä vuorossa ohitukset. Pitkalla rengillä kädet alhaalla. Ohita tästä oikealta puolelta, niin se on rusitilla kääntymässä. Nyt mahdollisimman läheltä tätä haalaria. Jos koira haluaa kiertää vaikka haalaria, niin pääset hetkellisesti rengistä. Muuten Niin. toiset puolet. Joo, niin on lankea. Saat lähteä liikkeelle kohta alkaa. Noin, ja sitten vielä toinen ohitus.